No niin, täällä ollaan Hondan kipussa hallilla. Tähän on tullut pikkusen isompaa hittiä. Todennäköisesti tähän joku ajanut kylkeen, koska se vaurio menee täältä tänne. Takakylke ei onneksi ottanut osumaan. Mutta täällä on sovitevikaa ja täällä on kans sovitevika ja täällä on pientä maalivikaa. Lista on kans mennyt. Se on entinen, tai katsotaan saadaanko se fiksattua tosta. Mutta niin, lähdetään nyt siitä liikenteestä. Oikaistaan tätä ensin vähän karkeasti, niin pitää liimalla ulospäin. Pistän siihen mahdollisesti vähän lateraalista painetta ja katsotaan mitä tapahtuu. Puretaan ovi, nostetaan se tuohon pöydälle ja ojotaan tää sitten pöydällä ja pistää ovi takaisin kiinni ja sovitetaan uusiksi ja sitten fiksataan tuo etuovi. Joten mä rupean tästä touhaamaan ja nauttikaa pätkästä. No niin, nyt on hyvin karkeasti oikaistu. Mä koitan nyt säätää ovea, että näkee, että saadaanko se vielä muotoonsa, saadaanko istumaan. Mä säädän tämän nyt ennakkoon, että katsotaan, ettei tule aivan turhaa työtä. Mun mielestä aika hyvin tuo lähtee nousemaan tuolta. Ja sovitetaan ovi suurin piirtein ja otetaan sitten ovi. Puretaan tuo ovi ja otetaan pöydälle ja leivotaan loppuun. Mutta eipä siinä. Jatketaan taas lisää. Joo, kyllähän tuo aikahan just on vääntynyt, mutta tehdään sillä lailla, että ovi irti, otetaan pöydälle. Ja se pitää vaan kylmästi väkivallalla saada tuo alareuna jiirihin. Ja tää on vähän tällainen projekti, että ei välttämättä olisi kannattanut edes tehdä, mutta mä nyt halusin vähän haastaa itseäni ja asiakkaalla tiukka budjetti, niin sen takia mä tämän otin. Ei tää nyt silti halvaksi tullut, mutta sanotaan nyt tää koko projekti, mitä mä tästä laitoin kustaria, niin on halvempi kuin uusi ovi, niin että jos saadaan edes pelastettua nämä, niin asiakas säästää siinä. Niin. Mä puran oveen ja otan sen irti ja jatketaan harjoituksia sitten siitä eteenpäin. No niin, nyt on oli pieni teipin mettästystauko tossa, kun ei lähtenytkään tuo ikkunan mekanismi, tai ikkuna niin helposti, se on tuolla tiivisteiden välissä. Mä ajattelin, että mä en rupea noita tiivisteitä väkisin repimään irti, kun oli aika lujassa tuolla. Selvitän tästä kyllä näinkin, niin nostaan ovi pöydälle ja leivotaan sitä siinä ja pitää vaan vähän, mun pitäisi semmonen ovennosto työkalu tehdä. Tulisi semmonen tellinki ja sai simukupit kiinni. Niin. Tässähän ei ole tosiaan
halkeavia saranoota, niin ne on aina vähän, miten se nyt sanoo nätisti, piipistä niin irrottaa ja sovitella yksin, mutta on näitä nyt muutama tehty, niin ehkä tässä jossain vaiheessa voi kehittää sen työkalu. Selvitään me nyt tästä ilman sitä työkalua. No niin, täällä on ovi pöydällä. Niin. Koitetaan saada nyt tämä täältä vuotoon ja vähän kyllä mietityttää tässäkin vaiheessa, miksi mä otin tämän työn alle, mutta nyt on tosiaan sunnuntai ja mä ajattelin, että mä tuun vähän reenaamaan tähän, koska siinä vaiheessa kun ei ota näitä pommia, niin kehitys loppuu. Tai mä oon sitä mieltä. Joku sanoo olevansa valmiita, mutta mä tiedän, että mä en ole ikinä valmis tai ammattilainen tässä hommassa. Mä haluan jatkuvasti kehittyä ja sen takia mä otan näitä. Ja näistä tulee hyvä mieli. Mä saan tästä ihan palkkaa ja asiakas säästää rahaa, niin mikä sen parempi yhtälö on. Mutta mä käännän tosta oven ympäri ja siirron oven kiinni ja paasataan ensin tuo alareuna muotoonsa. Sovitellaan lista niin, että se istuu sinne ja sitten lähdetään tekemään noita muita heittoja pois. No niin, nyt on aivan kohtuulliseksi paasattu tämä alareuna. Se vaatii uudelleen tiivistyksen maalauksen. Se lähti repiämään se tiivistys sieltä, mutta se ei ole homma eikä mikään. Tosiaan tämä nyt alkaa olla pääpiirteitä ja muodostama alareuna. Tuolta nyt meni nuo tiivistykset, mutta ne uudelleen tiivistetään ja sitten maalataan. Tätä ei voi tosiaan vetää liimalla, koska tuossa on tuo maalirikki. Täällä on myös vähän maalirikki, sitä joutuu myös vähän paikata. Tuolta joutuu paikkaamaan, mutta ruvetaan leipomaan tästä eteenpäin, niin katsotaan minkälainen sitten lopuksi tulo. Ainakin on yritetty, jos ei muuta.
pyörä pois päältä, mutta tuossa oli aika lailla tunnin verran materiaalia. Niin, kyllä tällainen on vaan työmaa. Nyt se on tommonen perunasäkki ja sitten ruvetaan viimeistelemään vähän terävämmällä. Kyllä mä tällä jo tein aikaisemmin, kun ei muuten päässyt, mutta kyllä se koko ajan silottuu siitä. Katsotaan nyt, minkälainen tästä lopuksi tuloa. Niin lähdetään taas tekemään eteenpäin. Nyt toista alareuna pääpiirteittäin. Siirrytään vähän tähän ylempään vikahan, kun täällähän on vielä tämä aika solmussa. Ja tänään mä en kyllä saa tätä valmiiksi, se on nyt pakko myöntää. Pitää koittaa ihmisen vähän siivota kotonakin, niin koitetaan ensi viikolla. Todennäköisesti tiistaina aivan aamusta mä tuun tän leipomaan, koska maanantaina pitää olla Kokkolassa tekemässä. Niin mä nyt leivon vielä tuosta jotain siitä pätkää. Niin tiistaina sitten aamusta valmiiksi tämä.
Oh, joo, kyllä nyt alkaa olla sunnuntai paketissa. On nyt 6 tuntia leivottu. Ja jatketaan sitten tiistaina eteenpäin. Mä pakkaan kamppeet autoon ja lähden ottamaan nyt vähän lepiä. Huomenna pitää olla kello 8 Kokkolassa. Niin jatketaan kuvailua tiistaina. No niin, kellohan löi justiin 5.30. Tässä ollaan matkalla hallille tekemään sitä pommia taas. Vähän eteenpäin. On johonkin onnistunut mukaan mun mikrofoni tuossa toukokuussa ja jäänyt eilisen työpaikan kiinni. Niin. Otan keksinyt jotakin äänenlaatuisesti tänään. Vai joudutaanko menee tuolla kameran omalla mikrofonilla? Eipä siinä, mä lähden tästä hallille ja haen matkalta vähän kahvia ja leivotaan se auto loppuun ja mä koitan laittaa tänään pätkää eetteriin. Ja kyllä tää pohjalaismaisema on vaan aamulla omia. Niin muuta saa näihin tunneilla. No niin, täällä sitä ollaan taas Hondan oven kimpussa. Lähdetään tekemään ja tulee nyt vähän pidempi video, mitä mä ajattelin, kun mä tossa vähän editoin eilen illalla. Mutta ainakin näette nyt koko prosessin tällaisessa isossa projektissa. Ja ei se mun mielestä välttämättä huono asia ole. Ehkä tästä voi joku oppiakin jotain, jos vaikka innostuu alasta tai jotain. Mutta eipä siinä. Mä rupean paasaamaan tuota ja tähän tulee 8 aikoihin yksi raekuuroauto, niin siihen mennessä pitää olla valmis. Kello on nyt 5:15.
No niin, listahan istuu paikalleen. Missään nimessä täydellistähän tästä ei tullut. Ottaen huomioon sen, että ovihan oli menossa vaihtoon, niin siihen nähden pitää olla kyllä tyytyväinen. Enää tiivistykset uusiksi tänne, paikkamaalaukset, kotelosuojaukset, niin sitten saa laittaa oven autohon kiinni ja leipoa etuoven. Niin eiköhän tästä nyt ainakin välttävää saada. Mutta mä viimeistelen ton vielä tuosta ja tuolta tuonne. Niin, se on sitten siinä tämä ovi. No niin, nyt se olisi hyvin lähellä totuutta. Mä vaan oven kiinni ja katon vielä miltä se näyttää siinä. Ja siinä loput viimeistelyt. Nuo on paikattu nuo maaliviot mitä tuolla oli. Ja aivan kohtuujärkevä tästä saatiin. No niin, täällä alkaa Hondan ovet olemaan valmiina. Etuovesta mä en suorastaan jaksanut ottaa pätkää tai viittin ottaa pätkää, kun alkaa tulee videolle niin paljon mittaa, mutta sovituksesta tuli ihan ok. Ei nyt aivan täydellistä tästä saanut enää, kun tässä on maalivikaa ja kaikkea, mutta sanoisin, että lähtökohtiin nähden ei hullumpi. Mä pistän vielä vähän pätkää tuosta miltä se näyttää valon kanssa ja miltä se näyttää niin oikeassa elämässä. No putsailla kaikki töhnät täältä pois ja auto eteenpäin.